ollaan tässä nyt juonittu Aten selän takana noin 1,5 kuukautta. Ja nyt on aika toteuttaa itse vedätys. Eli Atenkaan lähdetään mukamas ajelemaan. Atte on sanonut, että voisi käydä jossain kivassa paikassa. Ja nyt seuraavaksi mä oikeasti vien Aten Tuomas Vänttisen luo, eli Aten yksi lempipelaajista Vaasan Sportista. Automatkalla Atelle näytetään tämä video. Moi, Atte Patti Pampula. Tää olla Samin kanssa vähän ajelemassa autolla. Toivotan teille oikein mukavaa aamupäivää. Kannattaa joskus vähän miettiä, mitä höpöttelee toisten kanssa. Ne jutut saattaa joskus poikia jotain. Ei muuta. Nautiskele. Moro. Jonka tarkoituksena on lietsoa lisää mystiikkaa. Ei muuta kuin jäähallille. Nyt mennään. Mitä mä nyt pitää tehdä? Ei hitto, mitä näiskin. Siis osta ihan jees, kun tietäis, että mitä odottaa. Minä näkyy joku sun kousuus. Te olette nähnyt altailla todennäköisesti. Ei niin on. Kaljakorit. Muistat jo kaljakorit. Joo niin. Onko Sportti olette lähellä sun sydäntä? Paasa tekee Vapisen. Ei Vapisen. Miksi sä ootte hymyilet koko ajan? Yleensä pakostikin hymyilet, kun me ollaan kaukalon vieressä. Kyllä me voidaan kävellä tonne päin vähän jo. Sami, moikka. Vänttisen Tuomas. Nikula, terve. Sami, moikka. Mitä kuuluu? Mitä vittua? Mitä? Mulla olisi tossa Tuomonen sinulle ja pari maailma. Joo, tuossa. Nykypäin maailma, millä pelaan tuossa ja sitten tässä on edellinen, millä tuli veivattua aikaisemmin. Kestsi, että mie oon. Me on suuri fani. Joo, nimi on kuullut. Nimi on kuullut ja tosta paijastakin ja sen näkee. Mutta toi on sulle vielä. Oi. Puimi. Hyvä, kato, pääsit kannustaa sitten. Noilla pääsit lämiimään. Nuo voit pieksää poikki tai tehdä minun puolesta ihan miltä tuntuu. Tää on vähän semmonen, että siihen voit pyöritellä vaikka pitsoja tällä entisellä avalla. Tää on vähän tämmönen, tiedätkö, vähän pitsun pyörittelijä avalla. No se on nimarita kaikki. Ei hitto. Ole hyvä. Mä oikeesti ekan kerran näen Aten sanattomana. Tää on oikeesti ekan kerran. Niin kuulit, se on kovaa puhumaan. No kerta se on silloinkin ensimmäinen. Niin. Siellä on tuolta väärän puoleen. No. Pitäisikö mun kääntää vielä toisella puolella? Vaan. Monta kautta menee tässä korttassa. No kato näitä minun polovia tuota närppäin olemaan tässä kunnossa, niin kahotaan nyt tuossa. Yritetään tässä potki. Kolme. Kolme ainakin. Katota. Ainakin kolme. Toivottavasti ehenä pysyy. Mites tuo ensi kauan maalimäärä? No, se on vaikea sanoa vielä. Ei oo. Eikö oo? Tuo on ihan väärä sen. Onko noin? No hyvä, selvä. 20 ainakin. Siihen on ihan sauna. Me on vieläkin ihan pihalla. Mulla saattoi olla sinun selän takana vähän juonioita. Sulla oli pittuisen. Se Tiia on tässä mukana. Saattaa olla. Saattaa olla Tiia. Mä lähdettiin Atenkaan vaan ajeleen. Joo, okei. Me lähdettiin vaan ajeleen. Joo. Jättei Tiia. Joo. Niin ei annettu. Sanoitteko te kuitenkin, että pitää olla paitaa päällä vai laittako itse? Mä sanoin sille ohi menee, että hei jos mullakin on paita, niin säkin laitat. Okay, eli tälleen vähän niikisti. Joo. Tää oli ihan täysin juonittu myös. Ja sinua vastaan. Niin. Sinua vastaan, niin. Tässä tapauksessa niin ei kyllä laittaa yhden. Mites tuo parrankaan, niin jatkuu? Joo, eihän sehän on, kato, niillä ei ole leukaa ollenkaan, niin pitää kasvattaa tuon parran, että se näyttäis vähän kauas. Toi remmi saa just tohon, tiedätkö, parran alle sille, että se kestäis. Eli oli hyvä ajelureissu nyt. Kyllä, tämmösiä kun tulis usein. Onks se viimmanen jätti, se Vauhkonen? Huippujätti. Se vaikuttaa vähän yksinkertaisille. Onko? Joo, minun pitää sanoakin silloin terveisiä. Ei mitään, tsemppiä ja laittakaa viestiä minulle siitä. Me laitetaan. Jes, hyvä juttu.
Kiitoksia. Ei mitään, ei mitään. Hyvä. Moi moi. Moi moi. Eiköhän tästä niinku päivä lähde käyntiin. Soittele, kun mennään nostaa taas kaljakoreen. Joo, mutta tiedätkö, ne oli viimeksi tyhjiä, nyt ne on täysiä. Ne oli viimeksi, se on totta. Se on totta. Hyvä. Moi. Morjesta, morjesta, morjesta. Ole hyvä, Atte. Tuon tänne. No. Siis, kävitkö ajelemassa? Kiitos. Että onnistunut koijaus. Kyllä.